Please, kill somebody. Oma. Oi vittu. Mitä kaata? Die. Yllättää jostain. Onks sä toi? Oot. Noniin. Counter-terrorists win. Kolme. Mä en tappanut ketään, mä osuin yhteen. Let's go. Ahaa. Refleksit vuoros. Vittu mä säikän. No. Did I kill? Did I kill? Perhaps? Onks täällä vielä jossain jotain? Ohi. Jaa! Yeah! Yeah! Vittu. Yeah! Go, go, go. Njaa. Ihan se pieni. Bomb has been planted. Wow! Vittu, se oli tuolla piilossa. Ui. Pelotella minua. Rupee nyt lataan tässä vaiheessa. Melkein sain nahkasankari. Tyylikkäästi ainakin meni rappuset ylös. Onks sä täällä vielä? Oot. On. I'm following you. Oha, tää menee niin nopeesti. Pysy sun. Ei mene sun ohikin. Se oli tuolla katolla päin muuten tää toinen. Se on täällä talossa. Meni tänne holviin. Se tulee kohti sua. Eikö teillä molemmalle puhuttaa? Joo, yritän puhua. Counter-terrorists win. Jee! Kahtana nahkasankari. Niin meidän pitää saada enää yksi voitto, niin me ollaan voitettu koko peli. Okei. No vittu, mulla on haulikko. Nonni. Hävitty peli. Go, go, go. Pistooli, enkä mä osaa käyttää sitä. Tai siis osaan mä käyttää pistooli. Se on kyllä toista. Odotan, että se kuolee. Eikö se ole siinä? Mä ootan, että sä kuolet täällä.
Mä reilu. Counter-terrorists win. GG. Jee. Minä voitin. Hyvä minä. Aa. Tehnyt edes mitään. Jee. No sain mä 5 tappoa. Mä sain 22. Jee. You picked up the bomb. No, I didn't. Ahaa. Mä ase käteen, homo. Himy. Ui, no niin. Ui, kun minä pelästyin. Jaa, mä putosin. Mikäs siinä? Mulle ei pidä antaa pommia, saanko mä pudottaa sen. Pelottaa kääntää selkänsä aina tonne jonnekin suuntaan. Aa. Ui, Sä oot hengiseen. joo. Ihme ja Sä ja yksi toinen teidän puolelta vastaa 5 meikäläistä. kuivee. Mm. Ei Sun pitäis mennä pläniin varmaan pommia. Mihin mä plääniin? Elikkä meet siitä suoraan. Ja siellä ammutaankin sua kaukana. Siellä kaukana. Näköjään. Aa. Joo. Kaikilla on jotain hienoja aseita ja mä otan piu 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 pikku pistoolilla. Ui! Vitsi! Se toinen oli mun edessäni, niin mä en päässyt pakoon. Ei, miksi mä otin sen? Oh, I killed somebody. Ei. Ja sä olit viimeinen. Mä vaan täällä laitan asemaassa, miten mä saan sen? Ja sitten joku tuli. Ei pidä jäädä kattelee aseita. Ja yllätys, että mä olin taas yksin. Ne jättää mut. Ui! Jo heitti meitä jo. Niin on. Vittu näitä assistien määrää, vittu. Mä oon niinku tehnyt melkein jokaisen noista vihollisista assistista. Joo. Mä tein... missä mä oon? 3 damagea tossa rundilla, vittu. Hantokidi... Joo, mä tein 246 damagea ton rundin aikana. Move my brothers, let's go Bitch. die. Arvasitko toi menee alas niin sen puolelle? Ja sä oot siinä. Hyvä kun kerroit, mä odotan täällä 2 jätkän kanssa. Sä oot viimeinen. Mä tuun puukottaan sitä. Etkö no? Tuhka vittu. Mä puukotan sua tässä ruumista vittu. Stop it! Stop it! Me on hävitty tää pevi. Menekään sinne kurppaan. Oh my die. Yi! Ei sydellä tolla lailla. Joku siellä kävi kurppassa. Hei moro, mä tapoin sut. Perkele! Taisin Joo, nähdä mä- sitä vilauksen, niin sen takia mä tulin. Vittu hiljaa mä sanoin. Joko... Dammit! Tää on ehkä nyt kisaa vai? Kaikki pysähti. What's happening? Sun pitää valita puoli. Panna SG ja Choose Team ja valitset sieltä, ja no sä menit vihollisille. Näköjään. Deme, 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 deme. Deme, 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 deme.
some help. Miksi? Moi, tapoin sut. Nää! Kopina, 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 kopina. Kopina, kopina, kopina. Missä kaikki ovat? Hostages coming out. Contact. Ui, siellähän näköjään. Oi, perkele. Oi, pyvy. Vedenkusti. Fire in the hole. Saimme ainakin joku tapettua. Jee! Tai joku toisenkin tapettua. Joo, mä oon yksin 3 vastaan. Tuun hakee. Missä sä oot? Missä sä oot? Kerro mulle, kerro mulle. Peississä. Ei siis, että mä sinne löydän. Väärä suu. Ihmeessä teidän peissi on. Tuntuu, että mä oon pyörinyt tää jo ihan ympäri. Oi! Moro! Perkele! Sä kuulit mut. Ai vittu perse. Oh. Escorting hostages. I'm bringing the hostages out. Pitääks mun viedä tää takas mun peisiin? Juu. Tää pitäis olla tuotuna tänne. Joo. Muistakohan mä missä mä sun... Se tulee vastaan ja tulee vastaan. Näin! Vittu. Meillä on 3... Mulla on vittu 3 HP. Hostages coming out. Ui saatana. Eikä ne omaanikin. Enköhän mä nyt tätä ihan oikeeseen suuntaan. En tiedä. Yrität päästä hoolle kartan mukaan. Tonne. Toi on umpikuja. Mistä mä pääsen sinne? Tuolta. Ihan pihalla. Jos mä katselen tätä karttaa, niin mä näen. Tää on kauhean pitkä matka mennä. Täällä pitäis päästä. Mä vaan kierrän vielä pidemmän kautta. No sulla on 1,5 minuuttia aikaa tulla tänne. Escorting hostages. Perkele! Näin sen tuossa kartassa ja just kun katoin, niin sit se tulee se, että kukkuu! Ai voi. Terrorists win. Sniper. I'm bringing the hostages out. Terrorists win. Taas toi prenkky. Ja teillä on 3 pottia. Se on niinku 2 vastaan 2 tällä hetkellä. Joo. Joku... Joo. Voit että kaikilla on potteja. We're going in. Jos me voitetaan tää, niin peli loppuu. Okei. Varmaan voitettekin.
Wow! Sniper, sniper. Fuck! Tapoin sut nyt. Näköjään. Mä säikähdin. Sä voit ottaa potin haltuun. Paina, Piti spekkaat valita. pottia ja paina teetä. Hyvä. Moro. Ai vittu. Oh. Terrorists win. Lol. Toi puukotti sen viimeisen. No joo. Mikähän tää ollut tässä?